Eli mä oon Hahtomaan Kirsi. Olen JHL:ssä, eli julkisten ja hyvinvointialojen ammattiliitossa. Sovellusasiantuntija, tuore tehtävänimike on Aspaa, tehnyt siellä koko työurani, eli minkä olen siellä ollut, eli 16 vuotta. No, mä en ollut ihan siinä alkuvaiheessa mukana, mutta mä uskoisin, että tietyllä tapaa ymmärrettiin se, että meidän täytyy nyt jollain lailla. Meillä oli oikeastaan puhelinpalvelu oli siinä vaiheessa se meidän pääpalvelukanava. Niin ymmärrettiin, että jotenkin pitäisi nyt tulla niin kuin vähän niin kuin modernimpaan aikakauteen tässä jäsenpiin. Sen takia haluttiin ottaa tämä sitten kokeiluun. No, mun mielestä siinä on ainakin se, että kun siinä pystytään niin kuin palvelemaan useampaa asiakasta yhtä aikaa, eli siinä voi sillä lailla jakaa niin kuin yhden ihmisen resursseja. Ja sitten myöskin se, että kun me kovasti tavoitellaan, meillä on aika iäkästä, sanotaanko meidän jäsenkunta, niin me tavoitellaan sitä niin kuin nuorempaa porukkaa meille jäseniksi, niin he sitten taas ei tykkää esimerkiksi puhelinta käyttää monetkaan nuorisolaiset, niin tämä chat vastaa niin kuin sitten taas niin kuin tavallaan heidän tarpeisiinsa puhelinta paremmin. Minut ainakin vakuutti se, että kun meidän niin kuin asiakaspalvelutilanteet on harvoin semmoisia neutraaleja tai positiivisia, koska yleensä kun meidän jäsenet ottaa yhteyttä meihin, niin heillä on joku ongelma. Eli he saattaa olla ahdistuneita tai huolissaan tai jotain, ja se näkyy sitten toki heidän käytöksessä ja äänensävyssä ja muussa. Niin mä koin itse ainakin, kun mä olin tehnyt siinä vaiheessa puhelintyötä pitkään, niin se ei tuu samalla lailla iholle se turhautuneisuus, kun se tulee tavallaan niin kuin tekstidialogin kautta. Ja siihen oli paljon helpompi niin kuin suhtautua myös niihin haastaviin asiakaspalvelukohtaamisiin. Ja sama mä koin, että siinä chatissa mä sain paljon enemmän kiitosta siitä esimerkiksi nopeasta palvelusta tai asian selvittämisestä, niin sitä tuli niin kuin paljon selkeästi enemmän kuin mitä puhelimessa olin saanut. Et mä koin sen kaikin puolin paljon positiivisempana kuin puhelinpalvelun työntekijän näkökulmasta ja työhyvinvoinnin näkökulmasta. Todella käyttäjäystävällinen mun mielestä molemmin puolin, siis myös niin kuin sieltä asiakkaan puolelta. Toki mä oon testannut sitä sieltä meidän nettisivuilta, mutta se on, kun mä oon vielä se pääkäyttäjä, eli just se, että sinne saa niitä fraaseja, niitä pystyy muokkaamaan lennossa, räätälöimään jo siinä niin kuin keskustelutilanteessa. Sitten uusien käyttäjien kouluttaminen on todella helppoa, koska se on niin helppo ja selkeä se ohjelma. Ihan ensimmäisenä Gioskin tuki. Teillä on aivan loistava asiakaspalvelu asiakkaille. Mä oon saanut aina apua. Teiltä soitellaan aktiivisesti. Vertti soittelee mulle säännöllisin väliajoin, kysyy mitä kuuluu, miten menee, onks jotain. Ei missään tuputtamistarkoituksessa, vaan ihan vaan tuntuu ainakin siltä. Te olette kaikki todella, todella siis lämpimiä, ystävällisiä, ihan huipputyyppejä. Sitten toinen asia on just tämä helppous ja yksinkertaisuus. Ja kolmas asia on se tehokkuus, eli että kun siellä pystyy tosiaan, niin kuin, no mulla on itsellä ollut ehkä 6 kerrallaan. Mä pidän semmoisena maksimirajana, että mulla on 6 chattia kerrallaan auki, niin ethän sä puhelimessa pysty palvelemaan. Että oikeastaan vähän niin kuin sähköpostissakaan kuin sitä yhtä kerralla. Niin chatissa on just niiden fraasivastausten ansiosta pitkälle, niin rutiiniasioissa niin sä pystyt useamman asiakkaan hoitamaan kerralla tyytyväiseksi. Ne on varmaan ne 3 tärkeintä.